täytyy sanoa, että ei ole helppo tulla tähän lavalle kaikkien näiden esiintyjen jälkeen. Tää on hirveä haju täällä. Mä oon kotoisin tuolta Lappeenrannasta ja 10 vuotta sitten muutin Ouluun. Ja silloin ne tyttöystävä ei tykännyt ajatuksesta ollenkaan, kun siinä on niin pitkä matka. Ja no toisaalta vaimo on taas Oulusta kotoisin, niin se tykkäs siitä. Vasta ihan hyvin oltu siellä. Ja nyt on vähän tämmönen sekava olo. Tuli junalla tänne ja sanon ihan suoraan, että vein aika paljon sekaisin maitoa ja kolmioleipiä siinä matka-aikana. Ja nyt mä oon sairauslomalla vielä tässä 8 kuukautta, että alkuvuodesta oli tommonen pikku flunssa, mutta lääkäri suositteli vuoden lepoa. Ja mutta mennään sitten asiaan, niin kuinka moni täällä puhuu saksaa? Käsi ylös. Muutama. Olkaa hiljaa sen aikaa, että me saan vettyä tän setin tässä loppuun, niin ei pysty muuten keskittyä. Eli mähän on imitaattori. Jos voisitte vähän auttaa ja heittää jotakin hahmoja sieltä, ei mitään spedejä nyt kuitenkaan, mutta jotakin, niin kokeillaan. Okei. Okay. Mikä? Timo Soini. Timo Soini, hyvä, en osaa. Oliko muita? Mikä? Arnold Schwarzenegger. En osaa. No, tuli sen verran huonoja ehdotuksia, niin me keksin ite, niin otetaan vaikka ensimmäisenä tähän spede. Se on vähän semmonen kulunut hahmo, mutta se on pakko vetää joka keikalla tai muuten yleisö raivostuu. Raivostutte tuo joka tapauksessa, mutta minkäpä toi mulle mahatteni. Eli meillä on ihan tavallinen imitaattori, vaan askelimitaattori, eli matki ihmisen kävelyääniä. Kuuntelette vaan miltä se kuulostaa, niin nyt mennään vuoteen 82 ja tulee varmasti mukavia muistoja monelle, kun kuulette nämä askeleet, niin katsotaan sitten se menee. Kiitos. Voisin kertoa tuosta askelimitaation hommasta, että meitähän ei ole minun lisäksi Pohjoismaissa, kun meitä 750, jotka tekee täyspäiväisesti tuota hommaa. Me on ehkä paras niistä ja itse olen tehnyt 3 vuotta tota ja ei ole sinä aikana paljon tarvinnut baarissa itse juomia ostella. Että eikä ole kyllä rahaa ollut mihinkään muuhunkaan. Otetaan seuraavaksi sitten, kun mä oon Lappeenrannasta, niin Lappeenrannan oma tämmönen suuri sankari varmaan. Vähän semmonen paha poika, milloin se on kännissä ja milloin itkee telkkarissa, eli teinityttöjen idoli, eli Arto Brykkare. Kiitos, tänään onnistuu kaikki. En tiedä kuuluuko nuo askeleet miten hyvin sinne taakse, mutta jos ei kuulu, niin ei haittaa mitään. Ajattelette vaan samalla tavalla kuin itse tuolla lasten päiväkodin joulujuhlassa tai Kaijakoon konsertissa, että kaljahan tänne on tullut juomaan. Otetaan yksi vielä tähän erittäin hauska hahmo imitaattorille, nimittäin kirjailija Ilkka Remes. Ja sehän on taiteilija nimi, se ei ole sen oikea nimi. Voi luoja, mikä taiteilija nimi. Ehkä paskin sitten Mikko Sipolan jälkeen. No, kai ne on miettinyt, että sillä myyvää kirjoja. Ei myyty. Elikkä Ilkka oikein nimi on Sofi Oksanen ja tässä Ilkka on menossa ottaa vähän lisää lävistyksiä nenään ja otsaan ja poskiin ja silmiin ja aivoihin, niin tältähän se kuulostaa. Sori, lähti Paavo Lipponen vahingossa tätä ulos. Lähtihän se sieltä, kiitos. Sitten, kun on tämmönen imitaation lahja suotu, niin tulee välillä sitä vähän pilailtua. Olin lenkillä tuossa yksiltä ja kaksi rouvaa hölkkäs siinä eellä ja vähän rupesi muuntamaan askelusta sitten, niin ne rupes kirkuun ja juos karkuun, kun luulivat muuta Jussi Parviaiseksi. Mut jos tykkäsitte näistä imitaatiohommista, niin kun on tuossa myynnissä CD-levyjä, 1200 rakastetuinta suomalaisimitaatiota siinä. Osa hahmoista on 4 kertaa, kun niitä on niin vähän niitä hahmoja. Toisella CD:llä on Valentin Konosen 50 kilsan mestaruuskävely.
kestää 3 tuntia 40 minuuttia. Sitten on tulossa radiosta alkaa ensi syksyn sinne kuunnelma, Pyhiinvaellussaan Kompostelaan, 400-osainen sarja. Ja se on tulossa myös äänikirjana, sillä Lasse Pöysti kävelijänä siinä ja se on varmaan semmoinen mukava.